koira. Homo. Mä vihaan. Homoja. Toisaalta ne on aina vailla kunnollista seksielämää. Niin kuin minäkin. Pöysti. Senkin ovella. Homo. Tummelia. Ja siksi tämä asia on meille erityisen tärkeä. Ihan pienikin Homo. auttaisi. Joo! Homo. On aina ollut todella lähellä mun sydäntä. Se on hirveetä, miten ihminen voikin olla niin julma. Varsinkin miehet, jotka kaikki sikoja. Oispa ne! Aidon Marjaisa ja hedelmäinen olvisiideri. Tuu sisään, mä keitän kahvit. Mun pitäisi oikeastaan kiertää ovilla. Jos tuut kahville, niin saat puhua koko ajan. Joo! Yrität sä päästä mun kanssa sänkyyn? Jos yritän, saat... Okei. 3-vuotiaana mulla oli semmonen chihuahua, että kun mä heittelin pinnasängystä palikoita, mä olin aika pitkään pinnasängyssä, heittelin palikoita, niin se poimi Se aina puhuu ja puhuu ja puhuu. Se oli niin ärsyttävä, että siinä ei ollut mitään rajaa. Mutta se oli niin kaunis. Ja senkin takia mä vaan rakastan. Homoja. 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 Joskus mä vaan hoen sitä sanaa. Homoja. Okei. Kato, mä olen urbaani humanisti, joka tarkoittaa, että mä olen enemmän huolissani niistä lapsista siellä jossain Angolassa, joilla ei ole mitään. En siis kyllä ole tehnyt mitään niiden eteen, mutta siis onhan sekin kauheeta. Et siis, eikö sun pitäisi käyttää aikaa lasten ennemmin kuin... Seksivalistusta. Ei. Okei. Miksi sulla on tutti? Se näyttää aikuisella jotenkin niin tyhmältä. En mä tätä aina käytä. Seksivalistusta. Joskus jos kavereilla on. Et sä ole päässyt siitä eroon. Mä tykkään käyttää termiä olen siirtymävaiheessa. Musta on ihanaa, että säkin tykkäät sen. Milloin mä niin sanoin? Mä näen sen susta. Mä olen hirveän hyvä vaistoamaan mitä Homo. Ihminen. Ai niin. Kuitenkin, sä kysyit mun... Kysynkö? Mäkin tykkään suklaasta. Sä oot tosi kiva. Se on poikkeuksellisen... Homo. Mä kerron nyt sulle kaiken, mitä me ollaan ikinä tehty. Mitä te siinä tuijotatte?